Nyt onpas iso paikka ja rakennus. Paljonkohan täällä olisi räjähteitä tällaisessa hallissa? Todellinen ilotulitealan harrastaja, ammattilainen, joka tykkää raketeista. No niin, tässä on näitä uutuuksia, niin lähdetään katsomaan nämä uutuudet. No niin, Niilo on tunnetusti ilotulitteiden ystävä ja me haluttiin lähteä Niilon kanssa testaamaan näitä ilotulitteita yhdessä, että käydään näitä läpi ja sitten käydään vielä illalla vähän ammuskelemassa ja Tulittaja 22 sitten lähtee. katsotaan, että onko nämä hyviä vai ei. Oho, se olikin vähän isompi jytsky. Jos lähdetään nyt ilmapommeista, uutuutena on jättitykki ja vertailulla tässä on sitten King jättitykki, Big ja sitten on tää normi jättitykki, niin tässä on vertailuna nämä. No niin, nyt aukaista ja katsotaan minkä kokoisia on nämä uudet on sitten. Ja vertaillaan sitten tähän, niin tässä on vertailuna, että minkä kokoiset nämä on sitten. Ja sitten tässä on vielä tää normaali sitten tää pienempi. Uutuustuote ja sitten on 2 vanhaa. Kohta nähdään sitten, että minkälainen pamaus näistä lähtee sitten. Että mitä tämmönen uutuustuote maksaa tämmönen jättitykki? Ainoastaan 5,90. Hinta on aika lailla sellainen kohdallaan. Ja mitäs tämmöisestä tunterista sitten on, pienestä tunterista? Turbo Thunder, vanha legenda. Tänä vuonna huikea tarjous tästä 1,90 paketti. Varmasti on markkinoiden halvin. Ja Mites kunkkutykki on sitten? kunkkutykki on perinteinen jättipommi, 9,90 paketti. Miltä kuulostaa? On hyvä, hinta on hyvä. No niin, tässä on seuraava uutuus, tulisuudelma. 4 kuumaa efektiä ja 60 sarjan rakkautta, 60 sekuntia. Eli K18 ja tulisuudelma. Tässä on niinku 60 niinku rakkaus, niinku tämmöistä paukkua. Katsotaan mitä muuta tässä nyt on. Eli minkälainen onko tää semmonen niinku kartipiu semmonen? Eli tää ei ole pata vaan suihku. Niin, pata, niin. Siellä on 4 erillistä suihkua ja jokainen se syttyy yksi kerralla ja suihkuttaa 4 metriä korkeaa kipinä suihkua ja sit se aina vaihtaa väriä aina joka putken kohdalla. Kestää noin minuutin yhteensä. No niin, mikäs meillä on täällä? 6 MP. Mitäs tää PM, 6 PM tarkoittaa? Se idea on vähän se, että tää on illan avaustulite. Ruukaako Niilo aloittaa kello 18 eli 6? En nyt ihan heti 6, että kyllä sinne ehkä 9. Tämä on pieni, niin tällä on hyvä, että räyttää uuden vuoden viettokäynti. Ihan kiva uutuuspata. Hinta vaan 9,90. Vai onko liian pieni sulle? No ehkä vähän tää on tää ainakin kevyt on. Joo, mitäs meillä seuraavana täällä on sitten tämmönen isompi. Varmaan pata löytyy sitten. Pikku musta. Varmaan näyttävän näköinen tämmönen nyt. Ammutaan sekin illalla. Eli minkälainen tää pikkumusta on sitten? Siinä on 30 laukausta, 22 milliset putket ja joka rivillä on oma eri efekti. Ihan kiva uutuuspata. 29,90 on hinta. Sitten löytyy tämmönen ämyri. Eli ämyrissä on nupit laitettu ihan kaakkoon, että rätinää, jyhkettä ja pauketta ja oikein jytisee varmasti, että minkälainen on tämmönen 37 jykevää laukausta, eli minkälainen on ämyri. Ammutaan illalla. Siinä on erikokoisia putkia sisällä, alussa pienempää, keskikokoista ja lopussa vielä kaikkein isoimpia. Joo, minkälainen meteli tästä lähtee sitten? Siitä lähtee, kun putkikoko isonee, niin varmasti meteli lisääntyy. Ja alta 40 lähtee tuommoinen, eli 39,90. Ja sitten täällä on vielä nyt tulee iso uutuus. Mammutti. Tää jo painaakin jonkun verran sitten. 51 laukausta. Kesto 55 sekuntia, että minkälainen tää uutuustyö, tämmönen mammutti on sitten. Mammutti on uusi pata, jossa on 3 eri putkikokoa myös. 25, 30 ja isoimmat on 36 millisiä putkia. Todella järeä lopetus. Eli nyt on jo taivaalla tähtiä runsaasti. Nyt meillä on tämmönen 5 tähden pate ja tämmönen laatikko ja tää painaakin jo jonkun verran. Eli tässä on sitten 5 tähden ja 14 sekunnin laukaukset elämys. Yli minuutti 20 sekuntia. Upeavaa sisältöä. 2 kiloa. Onko se 2 kiloa räjähteitä sitten? Ja katsotaan sisältä, minkälainen tää on sisältäkin sitten. Täällä on 4 erilaista näitä ja sitten tässä on ensimmäinen, mistä avataan ja sitten on varolaukaisu. Mutta minkälainen tämmöinen uutuus on? Täältä löytyy sytytyslanka ja toisesta nurkasta varatulilanka. Tuosta kun se sytytetään, se lähtee yksi kerrallaan kiertelemään näin. Ja tämä suunta yleisöön, eli tämä kapea suunta pannaan yleisöön päin. Silloin nämä efektit näyttää hienolta. Sitten se kiertelee, vaihtaa seuraavaan pataan ja 1,5 minuuttia
ja se on siinä. Todella hieno näytöspata jo itsessään. Meillä oli viime vuonna TNT-pata, tänä vuonna on tehty uusi All Inclusive ja ammutaan Niilon kanssa illalla tämä ja ammutaan myös meidän TNT-pata. Katsotaan kumpi niistä on parempi. Tätä huikeaa iltaa tässä odotellessa, että miten rätisee ja paukkuu. Jännittääkö? Ei tässä nyt vähän sen on semmoinen, että minkälaiset paukut on luvassa. Suojalasit täytyy muistaa, että muistakaa suojalasit ja turvaetäisyys. Hypätään kyytiin. Nyt paukuttaa. Meillä on pelastuslaitokselta tunnin lupa paukutella tässä. Se on jo 2 yli, että aletaan paukuttaa. No niin, nyt ollaan paukuttelemassa ja nyt on tärkeää muistaa suojalasit laittaa päähän, että muistakaa suojalasit sitten, että kun paukutellaan. No niin, ensiksi, että nyt on tämmöiset niin kuin vähän lempeämmät paukut nyt ja otetaan ensiksi tämmönen niin kuin tulisuudelma, missä on 4 kuumaa efektiä ja 60-sarjan rakkautta, 60 sekuntia, eli tämmönen tulisuudelma. Niin oli kyllä hyvä toi uutuus tuotteena, että siinä on niinku semmoista, ettei koirat pelästä ja siinä on kaikille ja se on niinku tämmönen niinku hyvä sitten tämmönen. Varmaan illan viimeinen, jos halutaan, niin semmonen hyvä lopetus alle, että ei tarvi kuunnella kauheita pauketta. Ehdoton suosikki. Ja lempeä tunnelma ja tässä on niinku kaikille, että ei koiratkaan kauheasti pelästy, kun ei paukea ja siinä on kaikille niinku jotain. Tänne sytyttää seuraa. Juu, tulittaja 22 nyt. Sitten lähtee noin. Nyt olisi sitten tää, no katsotaan minkälainen on tää kunkkutykki, niin minkälainen oli tää vanha kunnon kunkkutykki, niin oliko tästä, minkälainen tästä oli sitten, mitä siitä sitten oli niinku tosta. Oho, se olikin vähän isompi jytky. No niin, nyt vedetään sitten tämmönen uutuus jättitykki. Katsotaan minkälainen jättitykki on. No niin, nyt lähtee jättitykki tästä sitten. Oho, nyt pamahtaa aika hyvin. Kyllä posahti ihan hyvin, että kyllä tuo jättitykki on se uutuutena, se on hyvä. Ei, kyllä se aika hyvin toi uutuus toimii. Että. Joo, kyllä tää tosi hyvä uutuus. Tämmönen, että kyllä mä ainakin suosittelen tämmöstä hommaamaan. Ja nyt lähtee taas jättitykki. Katsotaan minkälainen paukku. On kyllä näyttävän näköinen. Miltä se maistuu? Ihan hienosti lähti hienosti noin. Mikä oli paras? Kyllä toi uutuudet oli hyvät, että tuossa vanhassa on niin oma tunnelma tuossa vanhassa paukussa, mutta kyllä se uutuus oli ihan, jättitykki oli tossa. Sitten on vielä noita, nyt meillä on tää uutuustuote, tää 6 PM6, kello 6 paukku, pata, niin täytyy tukea tätä hyvin, että tässä on vähän kiviä, millä tuetaan ja katsotaan, että se pysyy täällä tuettuna hyvin tässä. Miltä toi sitten näyttää, niin lähdetään sitä sitten paukuttaa. Uutuustuote. Oli kyllä hyvä uutuus, toi paukkuu mukavasti. Kyllä mä suosittelen ehdottomasti. Kyllä mä uskon, että tosta tulee meikäläisen yksi suosikki tosta paukusta nyt, kun minkälainen toi oli, niin hyvin pauka. Ei voi muuta sanoa, että on hyvä. No niin, seuraavaksi pikkumusta. Tuetaan se tähän hyvin ja katsotaan miten tääkin lähtee. Niin tää mennään kauas kattoon. Joo, hyvin kyllä nyt oli kyllä näyttävän näköinen, että katsotaan, että oli kyllä näyttävän näköinen paukku. Mitäs sitten seuraavaksi sitten, että saadaan toi tosta sitten sivuun, niin muistakaa sitten siivoa roskat ja kaikki roskat täytyy siivota ja katsoa tarkkaan, että roskat täytyy sitten aina siivoa sitten. Ja nyt tulee sitten ämyri ja kuinka ämyristä lähtee, niin katsotaan.
Nyt oli jytkettä. On sen tuotteen arvoinen, on kyllä, voi sanoa hintalaatukin. Musta on aika kohdallaan. No niin, nyt meillä on tää mammutti uutuustuote ja katsotaan miten tää mammutti lähtee. No niin. Kyllä nyt oli pauketta ja rätinä, että kyllä oli hyvä tuote. Ei voi muuta sanoa kuin ihan 5/5. No niin, nyt tois TNT, katsotaan kuinka paljon tää paukkuu sitten kun toi uutuustuote, niin nyt katsotaan tätä sitten. Toi nuoli pitää laittaa sitten yleisöön päin, että se on näyttävän näköinen, että missä on katsojat, niin sitten se on näyttävän näköinen, että ei sitä voi ihan miten päin laittaa, niin muistakaa aina näissä isommissa padoissa laittaa sitten. Ja muistakaa tukea sitten nämä kansetta, kun tässä on tää on pahvista, niin ettei noin pahvi läpätty tähän päälle kun tuulee, niin siitä se voi mennä huonosti. Muistakaa tukea sitten. Ei muuta kuin sitten sytyttää ja pauketta sitten vaan. Joo, kyllä nyt paukahti taas makeasti, että... No niin, nyt lähtee tää illan pääpata, eli uutuustuote. All inclusive. Mikä se on? Niin, katsotaan nyt miten tää lähtee isompi sitten. Joo, tässä on niin kuin toi 2, varasytytyslanka, mutta muistakaa katsoa sitten, että mistä sytytätte ja miten sitten sytytätte. Että pitää ottaa toi tarra pois, mistä löytyy tulilanka. Ja sitten katsotte varovasti, kun sytytätte. Ja sitten saman tien, kun on sytytetty, niin sitten pitää mennä heti kauemmas sitten. Tästä lähtee. Kyllä nyt oli kyllä niin rahan arvoinen, kyllä toi on hyvä. Voin sanoa, että kyllä nyt on, jos tosta ei niin tuu fiilistä, niin ei tuu sitten mistään, mutta kyllä toi oli sen näköinen, että kyllä mä suosittelen, että toi on yksi parhaimpia, mitä on nähnyt nyt. Meininkiä on riittävästi. Se on niin kuin sillä, että kun katsoi, niin siinä on kyllä, varmasti taattaa uuden vuoden, kun tommosen hommaa, niin kyllä lähtee. Ehdottomasti suosittelen. Se on niinku vertailumaku, että kumpi on niinku sitten parempi, mutta kyllä mä uskon, että noi on yhtä hyviä toi vanhempia uutuuksia. Että siinä on niinku 2 kovaa, mitä on tommoset paukut, että ne on loistavat tuotteet. Että kyllä on mahtavat. Kyllä mä annan molemmille 5/5 ehdottomasti, että noi on semmoset isot, mitkä on huikeat. Kyllä noilla tommosilla paukuilla uusi vuosi lähtee, että jos ei noi riitä, niin sitten kannattaa, mutta kyllä mä uskon, että näillä tuotteilla pärjää uuden vuoden ihan helposti. Kyllä siitä hyvin lähti ja siinä nyt näkee sitten, että miten paljon tuossa on putkia ja miten se lähti niin kuin hienosti kiertää ja kaikki niin kuin meni niin kuin pitää eikä ei tullut ongelmia ja kun kaikki oli laitettu niin kuin pitää ja suojasysteemit, niin hyvin näytti ja näyttävä oli, että mun vahva suositus tälle uudelle tuotteelle, että on ihan 5/5. Vahva suositus. No niin, muistakaa sitten, että kun näitä isoja paukuttelette, niin saattaa jäädä sitten kytemään. Sitten tässäkin on jäänyt kytemään muutamassa kohdassa kytee vielä, että antakaa niiden olla ennen kuin siivoatte niitä. Ja tarkistakaa, että siinä on sellainen paikka, missä ne voi yön yli olla ennen kuin te lähdette niitä roskiin viemään. Ja tarkistakaa aamulla, että se on varmasti, tai sitten jos niin kaatakaa vettä tai jotain, että sammuttakaa se huolellisesti. Jos haluat olla kylän kingi, niin kannattaa hommata tommonen uutuuspata, niin kyllä sitten naapuritkin muistaa, että kuka on se uuden vuoden paukuttelija sitten. Niin. Tunnelmat oli ihan hyvät uudet tuotteet ja vahvasti suosittelen hommaamaan uuden vuoden raketit. Eli rakettitukulta vahva suositus. Uuden vuoden raketit tänä vuonna. Vahva suositus 5/5 näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.
Niilo 22 Saboriasta on tässä. Niilo 22 Saboriasta on tässä kauppakeskus Prismassa. Triplassa ja 27. joulukuuta olen myymässä raketteja rakettitukkupisteellä 12.2. Tule ihmeessä paikalle.